Morjesta matkamotoristit. Romanian rajalta matka jatkuu kohti Satu Marea. Todella jännittävää nähdä, miltä Romaniassa oikeasti näyttää. Onko se oikeasti yhtä köyhä ja kurja maa, epäjärjestystä täynnä kuin kuvittelet? Täällä kenties jonkin sortin rotia ja järjestystä. Se nähdään kohta. Tiet ovat erinomaisessa kunnossa ja on vauraan näköistä. Tosi siistiä joka paikassa. Varakkaan näköistä, kivitaloja joka puolella ja todella siistiä. Kelpaa romanialaisten asustella. Romaniassa asukkaita on noin 19 miljoonaa ja pinta-ala 238 000 neliökilometriä, eli aika paljon pienempi kuin Suomi. Pääkaupunki on Bukarest. Romaniassa virtaa Tonava ja Karpaatit ulottuu pitkälle. Romaniaan sieltä löytyy Transilvania ja Kreivi Drakulan kotikylä.
toisen maailmansodan jälkeen Romaniasta tuli kommunistinen tasavalta, jota Georgiu Dei ja Nicolae Ceausescu johtivat yhteensä 40 vuoden ajan vuodesta 1945 vuoteen 1989. Ceausescu syrjäytettiin kansannousussa vuonna 1989 ja sen jälkeen maasta onkin kehittynyt monipuolinen demokratia, joka kuuluu NATOon ja Euroopan unioniin. Romania on yksi unionin köyhimmistä maista. Sen ongelmat edelleenkin ovat korruptio ja inflaatio ja talouden vanhanaikaisuus. Romania määriteltiin vuonna 2025 demokraattisen ja autoritaarisen valtion sekamuodoksi. Eli toivoa on vielä tervehtyä tästä. Seuraavaksi kuppi kahvia huoltoasemalla ja jotakin suolaista. On tässä tullut kyllä nyt ajettuakin aikamoinen pätkä. Hotelli on tuossa aivan lähellä. Päämäärä saavutettu. Tässä onkin sitten hotellin piha ja kutsi siinä jäähtymässä. Aika hieno paikka täällä vähän kaupungin laidalla ja täytyy sanoa, että paras hotelli kaikin puolin tähän mennessä. Illalla sitten lähdetään pikkuseikkailulle tuonne kaupungille. Katsotaan miltä siellä näyttää. Siitä seuraavassa videossa.